Terve. Ollaan Jenkkien eteläisimmällä kärjellä ja tästä on 90 mailia kuupaa. Nyt pitäisi vielä muistaa paljon mailia, mutta lasketaan itse. No, täällä on kauhea jono. Ihmiset jonottaa, jotta ne pääsee ottaa kuvan itsestään tuolla. No, mä teen omat juttuni. Äkkiä voisi luulla, että tää on rintaliivikauppa. Eihän tää oo. Mut kai täällä on vähän huolimattomia tyttöjä ollut. Yeah, make a cheese, please.